Lehmänmaitoallergian esiintyvyys alle 3-vuotiailla on noin 3% ja onneksi maitoallergia poistuu suurella osalla ennen kouluikää. Allergisia oireita aiheuttavat maidon proteiinit, eli valkuaisaineet kuten kaseinit ja heraproteiinit. Ja allergista herkistymistä voi tapahtua yhdelle tai usealle maidon valkuaisaineelle. Ei ole yhdentekevää, millä valkuaisaineella lapsi on allerginen, koska kaseini kestää kuumentamista varsin hyvin ja sen allergeenisuus säilyy, vaikka maitoa keittää yli 90 asteen lämpötilassa 1,5 tunnin ajan. Heraproteiinit taas ovat epävakaita ja voimakas kuumennus yli 175 asteen lämpötilassa 30 minuutin ajan vähentää niiden allergeenisuutta. Jos lapsi on siis esimerkiksi herkistynyt vain heraproteiinille, hän saattaa sietää maitoa jonkun verran voimakkaasti kypsennettynä. Maitoallergian riski on koholla, jos lapsen vanhemmilla tai sisaruksilla on allergioita tai jos lapsella on atooppista ihottumaa. Mutta valitettavasti maitoallergian ehkäisemiseksi ei ole vielä löydetty tehokasta keinoa. Esimerkiksi äidin välttämisruokavalio ei ehkäise lapsen maitoallergiaa ja itse asiassa äidin rajoittunut ruokavalio voi jopa suurentaa lapsen ruoka-allergian riskiä. Äidinmaito onkin parasta ravintoa imeväisellä ja imetys on lapsen kokonaishyvinvoinnin kannalta tärkeää. Altistuminen ruoka-aineille tapahtuu luonnollisesti ravinnon kautta, mutta allerginen herkistyminen voi tapahtua myös ihon kautta, koska atooppinen iho läpäisee allergeenit herkemmin kuin terve iho. Tämä onkin yleisin syy siihen, miksi allergiaan viittaavat veren IgE-vasta-aineet voivat olla koholla sellaisiakin ruoka-aineita kohtaan, joita lapsi ei ole vielä edes syönyt. Atooppisen ihottuman huolellinen ja tehokas tulehdusta lievittävä hoito onkin hyvin tärkeä, sillä hallitsematon atooppinen tulehdus iholla lisää herkistymisen riskiä ruoka-aineille, kuten maidolle. Maitoallergia voi aiheuttaa iho- ja suolioireita ja jopa henkeä uhkaavia reaktioita eli anafylaksiaa. Oireet voivat ilmaantua nopeasti minuuteissa tai tunneissa ja harvoissa tapauksissa oireet voivat olla myös hitaasti ja asteittain pahenevia. Nämä niin sanotut viivästyneet oireet tarkoittavat sitä, että maito ei heti aiheuta voimakkaita oireita, mutta päivittäisessä käytössä oireet lisääntyvät koko ajan asteittain. Viivästyneeksi oireeksi ei kuitenkaan sanota sellaista tilannetta, jossa maidon yksittäinen annos aiheuttaisi oireita vasta muutaman päivän päästä. Allergian tavallisia iho-oireita ovat nokkosijottuma, eli urtikaria ja turvotukset, eli angioödeema. Ruoka-allergiassa nokkosijottuma alkaa lähes välittömästi maidon nauttimisen jälkeen, joten maidon ja ihottuman välinen syy-yhteys on yleensä helposti havaittavissa. Allergisessa reaktiossa nokkosijottuma kestää alle vuorokauden. Usean päivän ajan jatkuva nokkosijottuma johtuu yleensä muusta kuin ruoka-allergiasta, esimerkiksi infektiosta. Jos lapsella on atooppista ihottumaa, hänellä on kohonnut riski kehittää allergioita, mutta kaikilla atooppisilla ei kuitenkaan ole allergiaa. Lapsen atooppinen ihottuma ei siis suoranaisesti kerro siitä, onko lapsella allergiaa, eikä atooppisen ihottuman ulkonäön perusteella voi tehdä johtopäätöksiä ruoka-allergiasta. Lapsen vaikea, hankala atooppinen ihottuma, joka ei rauhoitu tulehdusta lievittävällä hyvällä paikallishoidolla, vaatii aina jatkoselvittelyä ja yksilöllistä ohjausta. Suolen toimintaan vaikuttavat monet tekijät, kuten esimerkiksi ruokavaliossa olevat sokerit, rasvat, kuidut, infektiot, suolen bakteerikannan epätasapaino eli dysbioosi ja muun muassa antibioottihoidot. Oirepäiväkirjan avulla voidaan tarkemmin seurata oireita, niiden voimakkuutta ja kestoa. Jos lapsen vointi on pääasiassa hyvä, ei ole merkittävää kipua ja kasvua johdonmukaista, ei yleensä olla syytä huoleen. Nyrkkisääntönä voidaan myös pitää, että pelkästään yöaikaan esiintyvät oireet ovat harvoin maitoallergiasta johtuvia. Ruokatorven
Takaisinvirtaus eli refluksi on imeväiselle tavanomainen oire, jos lapsi on kivuton ja kasvaa hyvin, jatkotutkimuksiin on harvoin tarvetta. Ummetus on hyvin harvoin maitoallergian oire. Lehmänmaitoallergiaan viittaavat suolioireet ovat useimmiten voimakasta ripulia tai oksentelua sekä merkittävää kivuliaisuutta. Oireiden vaikeusaste voi vaihdella, mutta oireiden voimakkuudella ja nautitun maidon määrällä on selvä yhteys. Maitoallergiaa epäiltäessä on syytä ottaa yhteys neuvolaan tai lääkäriin, jossa päätetään jatkotutkimusten tarpeesta. Veren spesifisten IG-vastaineiden määrityksiä tai ihopistokokeita käytetään ruoka-allergiadiagnoosin apuna, mutta yksinään ne eivät riitä kliinisesti merkittävän allergian osoittamiseen. Toisaalta IG-vastainetutkimusten jääminen negatiiviseksi ei täysin sulje pois allergian mahdollisuutta. Sen takia maitoallergian diagnoosi perustuukin aina maidon välttämis-altistuskokeeseen. Maitoallergian diagnostiikasta kerrotaan lisää seuraavalla videolla.